Moikkaan kaikille! Mä ajattelin kuvata tän Miran aakkoset, kun aika moni muukin se on tehnyt, niin tehdään sitten, koska tiedätte sitten taas musta jotain vähän enemmän. Eli A, niin kuin aurinko. Mä rakastan kesää ja auringon ottamista. Siis se on ihan parasta, kun paistaa aurinko ja menee vaikka piknikille kavereiden kanssa. Se on kivaa. Ja sitten P, niin kuin Pennet Jerry-jäätelö. Vai miten se lausutaankaan. Mut siis se on aivan parasta jäätelöä. Oi vitsi, tulee vesikielelle, kun miettiikin pelkkää sitä jäätelöä. Se on tosi hyvää. Voisin ehkä hakea sitä viikonloppuna. Sitten Kater, en tiedä muistatteko, mutta mä tykkään kuunnella sitä vieläkin, vaikka se on aika vanha. En siis tosin kyllä nyt niin paljon enää kuin joskus ennen, mutta siis silloin tällöin tulee kuunneltua YouTubesta Kaatteria. Ja sitten Dime. Se on ihan parasta suklaata, Dime. Ja sitten elokuvat. Mä keräilen elokuvia. Mä tykkään katsella niitä aika paljonkin. Melkein joka ilta tulee katsottua aina joku elokuva. Kauhut on ihan niinku mun... Eli siis kauhut on mun lemppareita. Kyllä mä siis katselen toimintaakin. Ja jotain tämmöstä romanttista lässy elokuvaa, mutta siis kauhut on niinku ihan best. Ja sitten Fatsarin sininen suklaa. Se on ihan bueno. Ja sitten leffat. Niin kuin se tuossa tuli joku varmaan, kun sanoin, että mä tykkään elokuvista. Niin leffat, joo. Ja sitten keestä mä en keksinyt mitään. Ja sitten H, niin kuin helle. Tykkään todella lämpimistä päivistä, vaikka joskus tulee kyllä valitettua, että on kuuma. Mutta siis ei saisi valittaa silloin, kun on kesä ja ihana lämmin ilma. Ja sitten heinäkuu on mun paras kuu. Mä tykkään heinäkuusta niin kuin kuukausista. Heinäkuu on paras. Ja sitten I niin kuin ilta, eli olen siis iltaihminen. Silloin tykkään tehdä kaikenlaisia kivoja juttuja ja näin poispäin. Ja nähdä ystäviä ja tälleen. Kun päivisin on töissä, niin iltaisin on enemmän aikaa touhuta sitten kaikkea. Ja sitten oon tosi iloinen ihminen. Ja. J. Niin kuin jäätelö. Sekin tuossa tuli jo B-kirjaimen kohdalla selväksi, mutta siis muukin jäätelö kelpaa kuin Pennet Jerry-jäätelö. Ja sitten K niin kuin karkki. Olen karkkiadekti. Syön melko useasti karkkia ja nyt pitäisi kyllä alkaa vähän vähentäänkin, että en halua, että mulla on 40-vuotiaana tekorit. Juu. Ja on tuossa keksejäkin sitten. No niitä mä en kyllä kauhean usein syö, mutta kyllä keksitkin on ihan hyviä. Ja L niin kuin laulaminen. Mä tykkään tosi kovasti laulaa, vaikka mulla ei välttämättä ole mitään maailman parasta lauluääntä. Mä oon joskus aika paljonkin käynyt laulamassa karaokea. Mutta en enää niin paljon. Ja haluaisin kovasti kyllä lentää lentokoneella johonkin ulkomaille. Siitä on tosi pitkä aika, kun mä olen lentänyt viimeksi johonkin, että olisi kiva päästä lentämään. Ja M niin kuin mansikka. Kesäisin on ihana syödä mansikoita torilta. Ja mummula. Tosi mulla ei ole enää mummulaa, mutta silloin kun mä olin pieni, niin mä kävin tosi paljon mummuloissa. Ja sitten N niin kuin nahkatakki, mitä mä käytän todella paljon syksyllä ja keväällä, kun ei ole enää niin kylmä ilma. Mä oon aina nahkatakki päällä. Tosin ei nyt sisällä, mutta nahkatakki on ihan best. Ja sitten O niin kuin omena. Mä tykkään omenasta. Ja Oulu. Olisi kiva päästä Ouluun, kun mä Iisalmessa on käynyt ja on varmaan joskus Oulussakin käynyt, kun se on siinä ihan vieressä, mutta Oulu on tosi kiva paikka kesällä, että olisi kiva päästä taas käymään Oulussa ja Opeu, vai mitä se lausutaan se paita, siis tämä. Mä sain tän vapputorilta ja kun mä näin tän, se oli rakkautta ensisilmäyksellä. Ja mä haluaisin tämän merkkisen lippiksenkin tai pipon talveksi. Ja sitten periksi antamaton. Se on vähän niinku mun luonne. Että mä en niinku tosi helposti anna periksi, jos mä niinku jotain haluan tai jotain on tekemässä, niin mä en periksi anna. Ja sitten Q
kuustakaan mä en keksinyt mitään, eli R niinku Roodos, olisi kiva päästä sinne käymään. Ja sitten S niinku sauna. Käyn perjantaisin aina saunassa ja mä tykkään tosi paljon saunasta. Puusauna on mun lempparisauna. Mä tykkäisin käydä puusaunassa mieluumminkin jossain sähkösaunassa, koska puusaunasta tulee pehmeät löylyt. Ja niin kuin TV. Iltaisin tulee siis katsottua aika paljon TVtä. Ja niitä elokuvia TVstä. Ja niin kuin uni. Mä rakastan nukkumista. Nukkuminen on ihan ihanaa. Sori, mä heilun tällä välillä, mun käsi puutuu. Ja sitten V niin kuin varovainen. Olen siis uusien ihmisten seurassa aika varovainen. Että en ehkä välttämättä heti keskustele jonkun ihmisen kanssa, ketä mä en tunne. Niin on sivusta seuraajana. Ja sitten saatan jossain vaiheessa alkaa juttelemaan jotain. Ja sitten X niin kuin ksylitolipurkumi. Ja kun mä syön sitä karkkia paljon, niin totta kai se purkkaakin täytyy syödä sitten, ettei tule ikinä hampaisiin. Ja mä kyllä tykkään muutenkin pureskella purkumia. Ja sitten Z ja ruotsalainen O, niistä mä en keksinyt mitään. Ääni kuin äiti, mä rakastan mun äitiä yli kaiken, se on aivan ihana. Se oli mun ja lasten kanssa tänään torilla ja se osti tämän topin mulle, niin siis äiti on aivan paras. Vaikka sen ostitan, niin se ei tarkoita sitä, että vain sen takia, että sitä saisi jotain. Vaan se on niin ihana, ymmärtäväinen, kuuntelevainen ja siltä voi kysyä aina, jos tarvii jotain apua johonkin. Ja sitten niin kuin örkit, mä niin kuin vihaan kaikkia örkkejä. Mä oon melkein suurin piirtein kilju, kun joku pikkutyttö, jos mä näen jossain jonkun ötökän tai jotain, niin mä en kestä. Kädenvaihto tähän väliin. Ettei tästä tulisi sen pidempi leffa, niin ei mä olisin kummempaa. Tykätkää ja laittakaa kommenttia ja näin poispäin. Nähdään sitten seuraavassa videossa. Moi moi!